Mitä tää nyt oikein huuta? Mä oon tää violetti. Mikä eläin tää on? Se on panda. Se on sarvikuono. Mä katsoin, että se on yksisarvinen. No voi se sitäkin olla, jos sä haluat. Kato, hei, räppää no. Roope, räppää jotain. Räppää. Joo, hei, Steppasin body, minä ja mamma. Joo. Juna. No niin, hakataan tää sarvikuono. Ei, mä en oo sarvikuono, kun mä yksisarvinen! Jolla on, ei! No! Ei, au! Hei, mä en kuollu! Missä Sanni on? Mä en kuollu! Ei! Ai! No nyt mä kuolin. Miks mun käsi on juu? Kato mun kättä! Mikä sä näytät siltä kapteenille, jonka pitäis lentää tätä? Miks sä oot täällä? Joo, no. Täällä oli jengi astunut siivelle. Älkää astu silleen siivelle, saatana! Oh, tää on uus mappi! Mä en pelannut tätä. Gelata piskis! Kato. Anna niille porkkanaa. Porkkanaa? Ei, pallokalalle porkkanaa. Kato mikä täällä on, mustikkala. What? Joo, tuu tänne alas. Hentaita. Kato. Oh god, se taitaa tarttua. Se taitaa nappaa Sannin kohta. Sanni, se nappaa sut! Mitä tää nyt oikein huuta? Se nappaa sut! Se mustikka! Mitä? Se mikä se vei sun hattu, me tarvitaan se hattu takas. Oi. No! Arvatkaa mitä se Santtu huus. No. Se oli löytänyt sienen. Ei mikä? No. Oi. Kato Roope, kato. Elä. Hei, ihan oikeesti. Mitä? Mä en osaa kiivetä. En mäkään, osasi. Ois nähnyt kun minä ja Emmi pelattiin tätä. Pelattiin Emmin kautta tätä, niin se vaan... Miks mä tyyppi däbää? Miks mun tyyppi tanssi niinku ne liettoon tyypit Euroviisus? Siellä me pelattiin Emmin kautta tätä, niin Emmi nauru niin paljon, kun se oli oma turpa. Sitten mä alettiin pelaamaan tätä peliä. Siis ensin se löi sua turpaa ja sitten rupesi sitä pelaamaan. Joo, just silleen. No. Noniin. Mä en nyt oikein ymmärrä tätä peliä. Aha, eikö... Katsotaan! Mitä me tehdään? Ei! Jäi, mä voitin taas. Mitä sä Sanni syöt? Missä sä siisissä mä syön jotain? Puhuit sä suomea äsken? Älä nyt valssaa meitä alas! Miks me mennään kovempaa? Apua! Ei mä tuu pois! Mä jään tänne, tää on hauskaa. Elä mikki viitin nyt, tää on nyt tosi ikävää tää tämmönen kanniskelu. Mä menen takaisin tähän kyytiin, tää on ihan turvallinen laite, älkää, oh god! Joo, kaikki on fine. Hei, kuka meni nyt rikkoa tän? Ei, kenen syy? Tää ei oo rikki, tää kuuluu olla tälleen. Mä hyppään Sannin luo. Ha! Ai saatana! Haja! Everybody was kung fu fighting! Ai! Tipu! Kana, tipu, kukko. Tipu, ai en minä tipu! Ai! Joo, just, kuole! Kukko! Mä menen takas ylös, heippa. No. Hei, epäreilua! No! Tartu! No! Mä pidän mikästä kiinni. No! Mä hengissä. Mikä? Mitä? Mä pystyn... Miten sä voit olla hengissä? Mä pidän mun hengitystä. No! Ylös! Hajajajajaja! Oh god! Ylös! Kuole! Noni, nyt... It's my time to shine! Sun pitää vaan nostaa sun käsiä. Sitten kerro mulle... Oka! Sanni jalka on seinässä kiinni. Noni.
No en mä lähe täältä! Mikke vetää? No niin, menkäs vähän lähemmäs niitä liekkejä nyt sit. Mikke hyppää liekkeihin! Aa, kekki. Laitetaan mestat palaa! Mene nyt sinne! Miten sä voit olla hengissä, sä oot ihan liekeis! Jää! Voitin! Mun käsi on Mikke jumissa! Auttakaa! Mä oon jäässä! Tulkaa nyt auttaa äkkiä! Mä sanon, että mä perhänä... Noni, mun käsi ei oo jumissa enää. Hei! Mä tiiän, että mä oon nähnyt joku video tästä! Mä tuun täältä pois! Et oo menossa minnekään! Nooo! Oi! Miten, voitteko nyt joku kertoo? Miten täältä pääsee ylös? Nooo! Mä löin suoraan Miken jalkoväleen mun päällä. Kinki. Hei, ottakaa. Se oli hyvä parkour. Miks mä pääsen ylös? Oh god! Tipu sitä. No! Yes! Kun mä en osaa kiivetä. Harjoittele. En uskalla, kun mä haluan voittaa. Kuole. Ai saatana! Mene! Yeah! Hei! Et sä raapa kuollutkaan! Moro. Meikä lähtee parkouraan. Kato, mä tuun tänne ylös. Moro. No! Ai saatana, mä haluan vaihtaa puolta. Aha! Kato, me tanssita. Mikke, me tanssita. Ette vaihe puolta. No! Voitiks mä? Hei! Yes. Minkä mä tarkoitan Don't stop believing! Just toi! Ei kun mä tämän! Mä katoin väärää ukkoa! Mietinkin, että miksi hän nyt tippui? Just noin! Mä luulin, että mä olin se sininen. Ah, aivot meni solmuun. Just noin. Don't stop believing! Wee! Oh god! Wee! Uh-oh. Mitä tapahtuu? No! Hei, mikä homma? Moro, Mikke. This is Sparta. Sparta. Miksä sun hattu lagaan? Tipu nyt sin... Oh god. Nyt on... Mä oon kyllä vähän huono tässä pelissä. Nyt tulee mun lempikenttä. No niin, ihan kata toisin. Yritetään vaan selviytyä. Yritetään vaan selviytyä. Kato mitä kapteeni takapperi kun... Tee mitä hyppää sin! Hei, mä oon jumis! Auttakaa! Tänni ylös! Ai me pääsin, että tästä on mitään! Jee, mä voitin! Miks? Oliks sun pää niinku siinä katossa kiinni? Pää oli mä olin tommosessa diskaseisonnassa. Kattokaa, mä ryömin. Kattokaa. Mä ryövin. Jesus Christ, mitä te teette? Hei, olet ansainnut roufin! Big head! Mä sanoin, että sulla on iso pää! You shall not pass! Hei. Woohoo! Vois mennä tonne konteineriin. Tonne sisään. Tää on mun värinen konteineri. Ai vittu! Kuolitko? Joo. Mikke ei! Eikä näytä sille. Moro Mikke, sä vaan kurkkii sieltä. No! Hei, ei saa niin voi voittaa, se tarvii... Onneks tää matse ei mene varmaan videolle. Joo, kaikki mennään tänne. Nice. No! Hei! Muista kala, nappaa Sanne. No! Yeah. Se taas nappaa Sannin naama. Ei! Irti! No, se on sitten menoo, Mikki. Tasapeli! Yes. Joo, mun pläni toimii. Noniin, yksi piste, kuka voittaa? No
mä ihan paineessa. mä en vii tätä. Sannit sen sit. Noooo! Mä vaan viitin, huu. No niin, eikä siinä. Mä en pelottekaan enää ikinä tätä. En ikinä, mikä tää oli sun vika? Mä ajattelin, että sä striimaat, niin mä olisin kerkäsin tuoda sun striimiin, mut sit mä en kerennykään, mä olisin halunnut jutella ihmisten kanssa. Aloita oma striimi. No ei sinne varmaan tuu ketään. Montako likeä pitää saada videolle, että sä striimaat? 1000. 1000 tykkäystä, okei, no niin. Mä teen tässä Gangbeast-videoa, tähän tulee 1000 tykkäystä, niin Sanni striimaa jossain vaiheessa. Ei kun saman verran, mitä mulla on tilaajaa, eli 1160.